Amin erke vagy egy! Thank you.
Ja seuraava ballaadi kertoo tekninen tauko nuoresta miehestä, joka katui yhtä iltaa. Katui yhtä vain ja ainoa iltaa, mutta silti niin vahvat muistot jäi. Erittäin kaduttava homma. Täältä asuu sinainen, ja isä meidän suuva valmiin läpi tappariin. Sama tyhjä, joka on yhtä voida, se on kuen hauskuun jalka. Meitä Yeah.
Kekkonen. Sellainen harkasti, kun Nick Rippers on ollut, tai on meidän suuri esikuvamme. Suuri esikuvamme, ja heitä on tehty laulu, nimetään Sleep. Tämä on sukupalvelamme. Sleep, ei enkä. No niin, no nyt, sleep or sleep. Yeah.
We'll be right back.
tarkoitus sen oman vaimon vierestä tai oman miehen vierestä, niin sitä ei osaa enää tutkasta. Pohon. Sitten niitä bileitä, niin oli putkabile. Tekninen saa. Joo, voi voida tanssiakin. Thank you.
ajan. Thank you.
Siellä on näkässä oleellisesti kuin nimi. Ei kun tuli juuri. Mä olen sulle pystykorva kattomassa. Mennään jo. Niin uuteen on niin joo, kun jätkien kanssa tuli puhetta siitä, että mulla oli silloin kerran siellä Tukholman puolella velipoika ja sen kanssa hupattiin aika paljon kaikenmäisenä hippalassa, kun meillä oli kaikenmäisenä sen Bring the me on it! Nimittäin laulu on nimeltään Mr. Dampax, Tamponin naru. Yeah.
tiedä mitä muut tekee nyt, tyttö, mutta musta alkoi tuntumaan siitä, että nyt mä alan sormettamaan, ei kun somettamaan. Mä otan ainakin selfieitä. Kattelkaa, tekee jotakin pikku muuta. Tuli Annu. Mä en Annu. Tuli Annu. Tuli Annu. Annu. Hei hei hei, siikaa nyt. Hei hei hei, Annu. Thank you.
Lonkeroa! Mitä? Haluatko Lonkeroa? Olen! Isä! No! Annetaan olla aika lailla hoppumummeudesta vailla, että tuota, niin tulkaapa sieltä pöydästä tänne, älkääkö siellä mököttäkö? Istumaan paikoille, muistakaa istumaan sitä paikoilla, mistä olette. Alkaa missään nimessä liikkua mihinkään. Täällä on täällä on nyt nostunut paikkaliput ja nyt ne istuu paikallaan ja näin mennään. Torttua! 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 Me tultiin tänne tappamaan Heniä! Mikä tappaa?